täällä käytännössä se meidän loppumatsi happens, eli kokoonpannaan ne vaihteistot, palikat. Et pyritään pitämään, että hyllyssä olisi jatkuvasti kappaleita valmiina, että siitä sitten lähdetään aina kasaamaan tuoteteko sen mukaan, mitä asiakas tarvii. Että sinne voidaan kustomoja erilaista kytkiakselivaihtoehtoa ja meillä on niin kutsuttu HD Heavy Duty sivuakselia ja tuo kytkiakselivaihtoehto on olemassa. Niissä on hieman eri materiaaleja käytetty, mitä meidän peruskamppeissa. Ja kytkiakselissa on tosiaan sitten on tuommoinen tihiämpi spoori. Tuo Pemarin oma pikkukymppi hampainen spoori, se voi lähteä kiertymään tai katketakin joissain tilanteissa. Joo, ja meidän tehtävänähän on nyt sitten todeta semmoinen tilanne, että miten tuo normaali spoori kestää. Eli meidän laatikossahan tulee olemaan tuo Pemarin vakiospoori. Ihan mielenkiinnosta. Kyllä. Se tulee vaatimaan tosi rajua käyttöä, että sen saa menemään mutkalle esimerkiksi. Kyllä siellä pitää olla tosi paljon paukkua ja pitua ja sitten vielä lisäksi ehkä tehdä jotain omaa juttua siinä, että ne normaalisti lähtisi kiertymään. Voihan aina olla sitten jotain valmistusprosessissa myös, mikä vaikuttaa, mutta lähtökohtaisesti näin. Kyllä. Joo, ja nyt se sitten ensi kesän aikana nähdään, että mitenkä se toimii. Elikkä meillähän nyt on sitten siellä ihan Sassin SRE-asetelma ja sintterikytki vakiopoorilla, että kokeillaan suosia tätä bolt-on-muutosta niin sanotusti. Niin, kyllä. Ei lähdetä vielä muuttamaan millekään monilevyiselle Tiltonille tai muut. No tässä on nyt yhdet kuoret purettuna ja tästä nyt näkee jonkun verran, että minkälaista muutosta sinne joudutaan tekemään. Eli ei hajuakaan. Tähän lisätään tämmönen rauta, pultataan kiinni läpipulteilla ja se tulee niinku vaihteen siirtäjämekanismeja pitämään oikealla paikallaan. Sitten tänne tulee tämmönen pohja levyt uudet, joihin saadaan sitten taas lisää kikkareita liitettyä ja pikkusella jostain ehkä alumiinia pirrattu pois ja tämmöstä, mutta loppupeleissä aika yksinkertaisia muutoksia. Näiden myötä sitten sinne saa tuon tyyppisen ratasarjan upotettua sisään. Sehän ei tietenkään vielä tarjota sitä, että se noin vaan menee aina kasaan. Että sitten lisäksi meillä on ne tietyt metodit, että mitä juttuja pitää tarkistaa ja kokeilla siinä vaiheessa, kun se kasataan. Ja joskus voi joutua tekemään pienemmoisia muutoksia. Lähinnä noihin siirtäjämekanismeihin liittyen, että voi olla joku vaihekepin linja, että se ei ole täysin kohillaan tai muuta. Että kuorissa on sen verran eroja ja niissä on erilaisia variantteja myös noista kuorista, niin ne vaikuttaa. Tässä meillä on tosiaan tämmöisessä demo-standissa on tämmöinen rallivälityksinen Pemarin ratasarja. Tässä näkyy, että tänne tulee nämä siirtäjäosat, tulee uudet. Että tämä musta tanko on se alkuperäinen tanko, joka sieltä vain laatikosta pilkistää normaalistikin, mutta periaatteessa kaikki muuten tässä on sitten tehty uusiksi. Ja meillä on tämmöinen tai semmoinen spesiaaliteetti tässä ratassarjassa, että täältä on sivuakselilta poistettu pakihammastus. Sen myötä, kun siitä on poistettu se pakihammastus, niin se tarkoittaa, että ollaan pystytty levittämään näitä muita rattaita. Koska siellä ei tarvita sitä pakkipyörän tilaa enää. Ja myös lisäksi, jos siellä se pakkipyörä olisi, niin siihen pitäisi huomioida se varaa, että sen pystyy sinne koneistaan. Se ei ole pelkästään se pakkipyörän tila, vaan se tila myös, minkä se koneistus voi vaatia. Niin tämmöinen spesiaaliratkaisu on mahdollistanut sitten saada tämän ratasarjan kestämään niissä ZFn vaihteistokuorissakin sen verran voimaa, mitä ne nyt on kestänyt. Muuten siinä tulisi enemmän haasteita vastaan kyllä. Ja eli onko se vähän niin kuin se vanha Helkaman lause, että vain pakki puuttuu? Pakki ei puutu. Kyllä se pakki löytyy, että ei tarvi varikkomeijaa olla työntämässä sitä autoa onneksi. Kyllä se väliin niillekin välillä.
pakkipyörä on toteutettu sitten niin kuin tuohon ykkösvaihteen rinnalle. Ja se sitä hyödyttää siinä pakkimekanismissa. Ja tuo on ihan patentoitu mekanismi, että se takaa siinä mielessä sen, että ihan samanlaista ei tule vastaan muuhun. Joo. No joo, tässä meillä on sitten tämmönen demolaatikko vielä. Pystyy tässä hieman pykäältelee ja tunnustelee, että mille tämmönen tyttölaatikko tuntuu. Niin, ja näkee samalla hieman tuota toimintaa. Tässä on IRP:n valmistama, meille kustomoima sifteri. Siihen on jotain muokkauksia tehty, että se paremmin soveltuu tälle meidän rotassarjalle. Ja, mutta että muuten laadukas perus IRP-sifteri. Tässä laatikossa on vaihekaavio niin, että ykkönen on niin kuin vakio kakkosen paikalla. Ja siitä eteenpäin vaihteet kasvaa normaalisin järjestyksessä. Ja pakki on vasemmalla ees. Tuolla on ykkönen ja kakkonen, kolmonen, nelonen ja viitonen. Vaikka silmät kiinni, niin ne tästä vaihtuu. Ja pakki on tuolla pakkilukon takana tuonne eteenpäin. Tuo vaihekaavio voi olla semmonen, joka mietityttää joitain kuskeja, että no opinko mä tämmöselle vaihekaaviolle. Mutta sitten taas toiset kuskit sanoo, että ne ehdottomasti haluaa just tämä vaihekaavio. Yksi on muun muassa se, että vakiopemaren laatikolla usein saatetaan lähteä kakkosella liikkeelle. Niin ne on niinku tottunut siihen, että se tulee sitä selkäytimestä jo se vaihekaavio. Sitten toinen on se, että usein ykkönen saattaa olla vaan semmoinen liikkeelle lähtövaihe. Me on pyritty tekemään pitkä ykkösen välitys, jotta sitä voisi hyödyntää muuallakin kuin lähössä. Mutta sen jälkeen, kun ykköseltä mennään kakkoselle ja käytetään sitä kakkos-, kolmos-, nelos-, vitosvaihetta, niin ei tarvitse tehdä kyllä tätä yhtä sivuttaisliikettä. Ei tarvitse tulla niin kuin normaalisti tultaisiin kakkoselle vielä pykälä tänne lisää sivulle päin. Niin, tässä ollaan sitten tämmöisessä home-muotoisessa kaaviossa liikutaan. Sekin periaatteessa helpottaa jonkun verran, että voi tarvittaessa vaikka lukita tämän kahvan taakse koko ykkösen pois. Niin silloin se on helppo. On vähän niin kuin nelivaihteisella ajassa. Mutta edelleen se on viisivaihteinen laatikko, niin sen saa paljon paremmat välityssuhteet kuin nelivaihteisessa laatikossa. Ja se taas näkyy paitsi suorituskyvyssä, niin se näkyy myös siinä, että vaihteet kytkeytyy paremmin, kun ne on ne vaiheen välit lyhyemmät keskenään. Ja se taas myös vaikuttaa myönteisesti siihen, että vaikka joku kytkentäpalat ei kulu niin merkittävästi. Joo. Ja se mikä tässä nyt on tosiaan niin kuin suorakytkentävaihteistossa spesiaalia, niin on se, että täällä on nämä kytkentärenkaat ja hammasrattaat, ja näissä on samankaltaiset kytkentäpalat molemmissa kappaleissa. Ja silloin kun vaihe kytkeytyy päälle, niin tämä kytkentärengas vaan liukuu tuonne niin kuin noihin kytkentäpalojen väliin. Ja tänne jää tämmönen iso välys. Eli tämä tarkoittaa nyt sitten sitä, kun saatetaan ajaa vaikka varikolla menee ja siinä on semmoista, vähän sitä nykivää liikettä, niin se johtuu osittain tästä. Ei välttämättä niistä moottorisääjöistä, vaan osittain voi johtaa tästä laatikostakin, että täällä on tämmöistä tyhjää liikettä sitten. Tulee semmoinen hakkaava ääni. Se on sellainen kengurupensa kertaa 10, kun ajat ykkösellä, niin se on sellainen. Kyllä. Mutta laitetaan säätäjän piikki. Näin on. Säätäjän Samin syy. Tähän malliin ne vaihteet sitten kytkeytyy ilman kytkintä ja mahdollistaa sen nopean vaihon. Eikä tarvitse miettiä, että meneekö se vaihe nyt sitten päälle. Niin, antaako joku siirteä osaa periksi tai palaako siellä synkro tai muuta. Että se napsahtaa sinne. Minkäsmoinen huoltoväli tällaisella laatikolla on? No, me suositellaan, että vuosittain kävisi tarkistuksessa. Erityisesti silloin tietysti, kun voimaa rupeaa tulemaan enemmän, niin se tarkoittaa sitä, että siellä voi syntyä sitä kulumista myös enemmän. Mutta
kuten tuossa aiemminkin oli jo puhetta, niin siihen vaihteiston kulumiseen vaikuttaa myös moni muu asia. Ja se on myös hyvin paljon käyttäjästä kiinni. Toiset saattaa käyttää vaihteistoa tosi hienosti, että siellä ei kytkentäpalat välttämättä kulu juuri ollenkaan. Ja toiset sitten on semmosia, että saattaa joutua vuoden jälkeen jo jonkun osaan vaihtamaan, kun kytkentäpalat on kuluneet. Rattaat ja kaikki ne menee käytännössä samanlaisen valmistusprosessin läpi, niin siinä ei niinku hirveästi jää syytekijöitä sitten noihin niinku osiin kuitenkaan. Et siinä sitten vaikuttaa se kokonaisuus enemmänkin. Et kaikki huoltotoimenpiteet ja öljyn vaihdot ja miten on laatikkoa käytetty ja minkälaisia hätäpaikkoja on tullut kisaissa vastaan, että onko joutunut yhtäkkiä tökkää vaihetta hirviällä kiireillä tai muuta. Että vaikka tämä nyt mahdollistaa vaihteiden vaihon melko monipuolisesti, samaa melkein miten niitä vaihteita vaihdat, niin se tietynlainen täsmällisyys ja määrätietoisuus on kuitenkin tärkeä. Ja mitä osaavampi, parempi kuski sä oot ja sä hallitset sen tilanteen niin kuin silleen paremmin tyyneydellä ja muuta, niin se myös tarkoittaa, että kaikki komponentithan kestää silloin paremmin. Ja se ajotyyli on semmoinen tasainen. Kytkentäpalojen kulumat on ne ensimmäinen syytekijä, joka rupeaa kulumaan. Ja siihen vaikuttaa nämä kaikki jutut sitten, että miten vaihetteita on käytetty ja minne muuta. Mutta sitten myös, jos ja kun voima alkaa olemaan enemmän, niin tänne nimenomaan rupeaa hammaspinnat sitten kulumaan ja muuta. Että. Mutta nekin on semmoisia juttuja, joita pyritään koko ajan parantamaan ja optimoimaan sitä prosessia sen osalta. Mutta se on kilpavaihteistossa yksi se on niin kuin lopputulema siinä, että sitä kulumista syntyy. Ei ne moottorit ole ikuisia, kun se alakerta tehdään kestämään 1000 hevosvoimaa, niin ei se kestä enää niin kuin se vanha moottori, että 500 000 mennään öljyvaihdolla. Sama se on näiden kanssa, kun huolto on vaan. Niinpä. Mikä hintainen tällainen Pemarin laatikko ja esimerkiksi toi vaihteinen valitsin tuossa on, että jos siellä ruudun toisella puolella kilpa-autoihin ja ei niin kilpa-autoihin joku haluaa hiukan tehdä vaihdelaatikkopäivitystä, niin no, ja tuollaisella tulee pakettihintaa. No se perushinta ratasarjalle on vajaa 4 000 verolla. Suomessa kun oleskellaan, niin suositellaan sitä, että meillä on, se on järkevin meillä silloin kasata. Joo. Niin siitä ei niin kuin synny älytön lisäkustannus, jolloin loppuhinta kasauksineen on vajaa 4 300. No ei ole kyllä paha. Sitten niin kuin driftin käyttöön on näitä lisäoptioita, niin HD-akselit on noin 200 aina kappale lisähintaa. Vaihekeppi pyörii siellä 400 tuntumassa. Kaikista tällä hetkellä olevista vaihtoehdoista me ainakin punnittiin järkevimmäksi vaihtoehdoksi. Että se, että jos myös lähetty kilpailevan tarjoajan vaihdelaatikkoon sekventiaalisen, niin meidän vaihteistopäivitys olisi listahintojen mukaan maksanut 15 000 euroa, niin me päästään huomattavasti halvemmalla, kun käytetään Pemari alkuperäisosia. Et sinne laitettiin tosiaan se E60 M5 perä ja sitten käytiin hakemassa noi napamuutoksiin vaadittavat osat, tuli suoraan Pemarilta ihan Pemarin omia osia ja kardaani käytetään koneistamolla, se on Pemarin oma osa. Vaihdelaatikko on Pemarin oma osa, että se on niinku tosi paljon pystyy tekemään Bolton osilla tavallaan. Hiukan pitää käyttää koneistamon kautta ja itse hiukan käyttää kirvestä ja puuvasaraa näin hienosti sanottuna. Ja ennen kaikkea se, että tähän laatikkoon varaosia noista punaisista laatikoista tuosta ja me ollaan nyt tosiaan ihan Suomessa. Ei tarvitse soittaa jenkkeihin, että hei pistäkääs mulle vähän osia. Joo, että kyllä niin kuin kotimaista suosimme ainakin itse tässä kohtaa kyllä hyvin vahvasti. Että. Se, että tässä on kuitenkin positiivinen asia se, että meilläkin on parin tunnin ajomatka Seinäjoelta. Niin, että jos sieltä jotakin sattuu porsimaan, että mä onnistun tekemään jotakin kevätjuhlaliikkeitä tai muuta vastaavaa tapahtuu, niin apu on kuitenkin niin lähellä, ettei ole tuolla Atlantin toisella puolella kyllä herra, joka sanoi, että jees, jees, maybe next summer. Parhaassa tapauksessa mä sanon sitten, että jees, jees, in 2 days. Eli vaikka meiltä puuttuisi se osa tuota punaista laatikosta, niin me
pystytään teoriassa parissa päivässä tekemään se tyhjästä täällä. Vielä GearMotivelta terve. Jäi noissa videoissa mainitsematta, että haluan antaa suuren kiitoksen kaikille asiakkaille, jotka olette tässä vuosien varrella ollut meidän toiminnassa mukana. Ja myös kaikille muille henkilöille, jotka olette ollut kehittämässä ja jeesaamassa ja jeleppaamassa erinäisissä asioissa. Että ilman kaikkien teidän tukea ei olta saatu kehitystä aikaiseksi ja edelleen sitä kehitystä pyritään tässä jatkamaan. Paljon on vielä tehtävää ja paljon on tietysti saatu jo aikaiseksi, mutta koitetaan yhteistuumiin saada entistä parempia tuotteita maailmalle ja iloisempia asiakkaita tuonne radoille. Ei muuta kuin todella hyvää kevään jatkua ja toivotaan antoisia kilpailuhetkiä kesäksi. Tämän takia nämä kaikki pitäisi tehdä niin kuin siinä vaiheessa ennen kuin auto menee maalaukseen, koska no onneksi tämä teipataan.